Tervetuloa rumpukurssilleni. Tämä on osa 1, jossa opetellaan soittamaan peruskomppia ja katsastellaan muutama juttu, joka on hyvä osata heti aluksi. Eli ensinnäkin opetellaan pitämään kapuloista kiinni. Sähän saatana apina varmaan luulet, että se on ihan sama miten niitä keppejä käsissä pitää, mutta se nyt vaan ikävä kyllä ei ole ihan niin. Ethän sä perkele purista muijan jenkkakahvia sinisi, kun laitat sitä takapäin. Elikkä otetaan tällainen ote. Sitten vähän rumpujen nimiä, vaikka ei sun niitä nimiä tarvi osata soittaakses. Ja kun opit ne, niin älä luulekaan, että olisit joku saatana rumpalikuningas perkele. Eli tässä haaravälissä munien eessä on virve. Siitä jatketaan Tomi ja lattia Tomi. Pasari on tää, jota sä poljet sillä hikisellä jalalla sepätahtiin, kun ei oo vielä toi motoriikka ihan hallussa. Sitten haikka, kräs ja raidi. Näitä lautasia voit sitten ihan itse laitella miten haluat ja miten sulla köyhällä on sitten varaa niitä ostella. Mutta luultavasti sulla on nytkin joku halppis paskarummut, jolle ei tee hevon vittua. Mutta se nyt ei ole mikään yllätys. Itse käytän tällaista sähkörumpusettia opetusvideoissa, koska normisetti on niin helvetin suuri, että se ei mahu tähän hemmetin telekkariruutuun. No niin, sitten opetellaan laskemaan, kun sä apinat varmaan sitäkään osaa. Elikkä tässä ei tarvi osata kuin 4, joten luulee, että pienellä harjoittelulla opit laskemaan siihen saakka. Eli 1, 2, 3 ja 4. Noin. Ja sitten lähdetään takomaan. Eli oikea käsi, joka soittaa haikkaa, niin laskee 1:stä 4. Y, K, K, ne, Y, K, K, ne. Sitten lähtee pasari ja se soittaa siihen 1 kanssa näin. Y, K, K, ne, Y, K, K, ne, Y, K, K, ne. Sen jälkeen tulee se sun vitun toinen käsi mukaan, joka tinttaa sitä virvelirumpua 3. Y, K, K, ne, Y, K, K, ne, Y, K, K, ne. Joo, eli näin helppoa se on. No sun soittos varmaan kuulostaa tältä. Mutta paskaako se ketään kiinnostaa? Sä voit laittaa klikin soimaan taustalla, että pysyt ees vähän rytmissä. Kun rummut on kuitenkin rytmisoitia, niitä luuserisoittajia jo ihan tarpeeksi, joka takoo hapuilevasti näitä kannuja. Tässä olikin sitten ensimmäinen jakso ja seuraavassa jaksossa opetellaan soittamaan humppakomppi, jolla saa pillua ihan vitun varmasti, joka vitun jamppa. Se on moro.